Raamattu puhuu itse asiassa sodasta aika paljonkin, koska vanha testamentti, niin se on itse asiassa hyvin sotaisa kirja. Siellähän sota on niin kuin osa niiden ihmisten arkipäiväistä elämää ihan samalla tavalla kuin taudit ja kuolema tai vitsaukset yleensä. Ja sota voidaan nähdä vanhan testamentin näkökulmasta Jumalan rangaistuksena tai kurituksena tai ojennuksena kansalle. Toisaalta sota vanhassa testamentissa on myös sitten Israelin keino puhdistautua vääräoppisista. Joosua vallatessaan Palestiinan eli nykyisen Israelin niin sai tehtäväksi sen, että koko se paikallinen väestö on hävitettävä, että Israel säilyisi puhtaana. Mutta Uuden testamentin puolella sota nähdään eri tavalla. Itse asiassa voidaan karkeasti sanoa, että Uusi testamentti ei ole kauhean kiinnostunut sodasta, koska Uuden testamentin kirjeessä tai evankeliumissa kerrotaan ja puhutaan kyllä sotilaista, mutta itse asiassa varsinaista sodankäyntiä siinä on hyvin vähän. Nyt tietysti voidaan pitää sillä tavalla erikoisena, koska me tiedämme taas historiasta, että siihen aikaan esimerkiksi Rooman valtakunta oli laajenemassa ja se kävi määrätietoista valloitussotaa. Siitä huolimatta Jeesus ei esimerkiksi sadan päälliköille ensimmäiseksi sanonut, että pelastuaksesi sinun on heti luovuttava upseerin urasta ja alettava siviiliksi. Mun mielestä sota on aina katastrofi kansakunnalle ja myös Raamatun näkökulmasta, koska se on niin kuin tuhoaa ja on tuhoava voima. Ja siihen perustuu itse asiassa meillekin maanpuolustus, siis käsitteeseen oikeudenmukaisesta sodasta. Tosin sitä käsitettä myös kirkollisessa piireissä ja myös sotilaspappien konferensseissa ja kongresseissa on vähän kyseenalaistettu sen takia, koska ydinaseen maailmassa voidaan kysyä oikeasti, että onko kansakunnalla oikeus puolustautua, varsinkin siinä tilanteessa, jos sen seurauksena on se, että toinen kansakunta tai oma kansakunta itse asiassa tuhoutuu. Itse henkilökohtaisesti ajattelen sillä tavalla, että Barack Obaman tavoitteet ydinaseista luopumiseen ja tuhoamiseen, niin ne on mitä suurimmassa määrin kannatettavia, koska se poistaa sen maailman tuon niin kuin suurimman uhkan ehkä. Mutta niin, uhkia on niin monenlaisia. Kun mennään käskyihin, niin älä tapa on aivan ehdoton ja sitä ei niin kuin voi millään tavalla selittää pois, eikä pidäkään selittää. Mutta sitten yhteiskunnan tasolla. 40-luvulla Dieter Bonhoeffer-niminen saksalainen teologi osallistui Hitlerin vastaisen salaliittoon. Ja siinä oli vaakakupissa käsky älä tapa. Osallistuuko hän salamurhahankkeeseen, jonka tavoitteena on murhata Hitler? Koska Hitlerkin oli ihminen, jota kohtaan koskaan käsky älä tapa. Mikäli hän ei osallistu siihen, niin hän samalla eräällä tavalla hyväksyy sen, että 6 miljoonaa juutalaista tapettiin ja se sota, joka oli käynnissä kokonaisuudessaan liittoutuneita vastaan, niin se sota jatkuu. Vai osallistuuko hän siihen salamurhahankkeeseen? Bonhoeffer luterilaisena teologina teki sen ratkaisun, että pienempi paha on parempi kuin suuri paha. Tämä haastattelu lähti liikkeelle tästä, mitä Raamattu ajattelee ja niin edelleen. Nythän aika moni asia, niin kuin, mistä me puhutaan, niin nousee kuitenkin niin kuin, muista lähtökohdista kuin Raamattu. Se nousee meidän traditioista, se nousee meidän kansallisidentiteetistä tai historiasta ja niin edelleen. Ja ehkä mä niin kuin ajattelen niin kuin, kristityn sotilaan ehkä keskeisimmät keskeisin eettinen toimintaperiaate on kultainen sääntö. Eli tee toiselle sitä, tai älä tee toiselle sitä pahaa, mitä et tahdo itsellesi tehtävän. Ja mä ajattelen ainakin itse, että omassa opetuksessa ja eettisessä kasvatuksessa niin se on semmoinen hyvin keskeinen periaate. Ja sen kun muistaa myös sodan myllerryksessä, joka oikeasti on siis katastrofi niin kuin yhteiskunnalle, eikä sitä kukaan halua. Jos sotilas ajattelisi itseänsä sotatilanteessa, niin heittäisi se rynnäkiväärin sille puskaan ja lähtisi pois. Mutta koska sotilaan tehtävänä on ajatella sitä yhteiskuntaa, niitä läheisiä, joiden takia hän joutuu siihen tilanteeseen, niin sen takia hän ehkä joutuu myös käyttämään asetta.